Työn jälkeen elimistö on tehnyt sen pienen paaston. Energiat on vähissä ja sitä pitäisi jostakin saada. Ja sitähän me saadaan aamupalasta. Eli jos me ajatellaan tärkeysjärjestyksessä, niin kaikkein tärkeintä on se, että jokainen söisi sen aamupalan. Mutta mitä sillä aamupalalla sitten syö, niin voidaan jutella nytte. Eli tärkeitä asioita olisi se, että me saataisiin sitä hiilihydraattia, me saataisiin kuitua ja me saataisiin sitä proteiinia, joka pitäisi sitä kylläisyyttä myöskin sitten pitkälle päivään. No mitä tässä kattauksessa on sitten hiilihydraatteja? Esimerkiksi leivästä ja puurosta, marjoista me saadaan sitä hyvää hiilihydraattia. Kuitua me saadaan myöskin puurosta ja leivästä. Ja proteiini, mikä on erittäin tärkeää, niin esimerkkinä nämä vähärasvaiset kokolihaleikkeleet on erittäin hyviä. Kananmuna, vanha keksintö, erittäin hyvä siihen myöskin. Mutta niinkin yksinkertainen asia kuin maito. Eli me voidaan ottaa aamupalalla lasi maitoa ja lorauttaa vaikka tänne puurosekaan, niin me saadaan sitä todella tärkeää proteiinia sitten siihen aamupalaan. Jos me ajatellaan tämmöistä oikein kylläisyyspommia, niin sittenhän me otetaan ehdottomasti hyvää kuitua, kuitupitoista ruokaa ja proteiinia, ja näitä yhdistellään, niin se pitää sitä nälkää kaikkein parhaiten. Me kuntoilijat mietitään hirvittävän paljon sitä, että millä lailla me tehdään. Tehdäänkö me hauista ja ojentajaa vai minkälaisia asioita sillä kuntosalilla, ja siihen käytetään valtavasti energiaa. Jos me käytetään edes pieni prosentti tätä energiaa miettimään, että mistä koostuu hyvä aamupala, niin varmasti jaksetaan harjoitella paremmin ja se harjoittelu on myöskin tuloksia antava paremmin. Ainakin tämmöisellä kattauksella minä jaksahan lähteä harjoittelemaan tänäkin aamuna.